No niin, siellä jengi jo valmistelee baaritiskiä kuntoon, koska illalta taas lähtee ihmeellinen meininki. Koskaan ei tiedä oikein mitä tapahtuu, varsinkaan kun mesta omistaa Klarna. Hei, hyvä tarjoilija. Oliko täällä pöytien tarjoilu vai pitääkö minun tuonne tiskata, mitä ne on tänään kerran? Joo. Mundo aukes kahelt ja ovet taas avataan. 5 minaa menee, niin ekat tutut tavataan. Piikit auki ja kukit dokaa tavallaan. Samalla kun Petri leikkaa naapurissa kapulaa. Ennen vittamestoil on siis jo kaikki. Elias ja Jyri ja joku turisti Kai Maikki. Piikit alkaa kasaantua Klarnalle puhelu. Eikä kande masentu kun iltavuoro varautuu. Jyri pikki paisuu ja alkaa ole potti. 18 siideri ja parikymmentä shottia. Vielä paistaa aurinko, Terdellä alkaa sorina. Kare vielä kaupas, vessasta kuuluu lorina. Jengi pahtaa rataa, 1000 ja 100. Paitsi se yksi jätkä, joka sai keskellä päivän pataa. Silti hyvä meno, asiakkaat ilosi ja palvellaan vaikka 120 kilosia. Ovet menee kiinni ja sit pimeältä kuolta. Jatkot ja etkot, ei mitään huolta. Mundo on jollekin tosi rakka paketti, mut silloin tehtaan takuu. Se toimii kun raketti. Mundossa kuhisee, mut kassat sitä ei huomaa. Kehotetaan asiakkaita omi juomi tuomaan. Aina saa kaikki tulla shoteille tai juomaan. Imaskanteen sanoo, et käy syömässä, ei ne huomaa. Mundossa kuhisee, mut kassat sitä ei huomaa. Kehotetaan asiakkaita omi juomi tuomaan. Aina saa tulla kaikki shoteille tai juomaan. Imaskanteen sanoo, et käy syömässä, ei ne huomaa. Tämmöstäkö se on joka päivä siellä Mundossa? Aikamoista meininki. Katsotaan tästä toisesta vedessä, mitä muuta siellä oikein tapahtuu. Se menee näin. Omistaja on, kun halva miehen Fabio. Letti hulmuu tuules, kun Mundo rahavarannot. Koko fuge duuni, mollis on nyt haku. Palkkakki kohillaan, 40 shotin laku. Duunit on helppoi, kaatava juoma. Sit voi dokaa itekin, tuskin ne edes huomaa. Työajan päätteeks, pääset ehkä himaa. Mundo hauska duunivuoro, eks ollut kivaa? Musavissa päivä, pulu pääsee hommiin. Tietäjähtää tietää, se ei koskaan nuku pommiin. Kisakireen setti, homma menee öihin. Mut parempihan se on, et pulu pääsee töihin. Voittajat on valittu, shottiin vielä menee. Kirsi siivoo vessaa, mut ei pysty kävelee. Eliaksen tipaton, katkes niihin hommiin. Kun se pyys Mikko piilottaa sen limuu vähän rommiin. Sekä yrittää välillä dokata kai salaa. Mut ammattilaisen vinkki, vaihda vittu alaa. Joo, yes. Mennään. Come on. Mundossa kuhisee, mut kassat sitä ei huomaa. Kehotetaan asiakkaita omi juomi tuomaan. Aina saa kaikki tulla shoteille tai juomaan. Imaskande sanoo, et käy syömässä, ei ne huomaa. Mundossa kuhisee, mut kassat sitä ei huomaa. Kehotetaan asiakkaita omi juomi tuomaan. Aina saa tulla kaikki shoteille tai juomaan. Imaskande sanoo, et käy syömässä, ei ne huomaa. Aletakin lähesty sitä räävitöntä tilaa. Siis sunnarit ja taku varma kaakospäivän tila. Aino ja Mario, pullon kyljes Larios. Kari ja se vaimo on suhdekriisis vakion. Mundon avaruusalus, 3 euron antabus. Pelinä siis alias ja sielut on Elias. 8 pisse ikisee, nyt ei pysty vikisee. Kare on niin päällikkö, ettei naapurit edes kitise. Nyt on aika laittaa kiinni, mammutti on soinut. Ovet jää auki, mut eiköhän se hoidu. Vessas venää laatat, aamuvuoron yllätys. Mundon viikko takana, tuntuu kuin joku synnytys. Mut olipahan taas ihan vitu hyvä sakkia. Jos syrjättää Mundon, siitä tulee kahvila. Kare on vetänyt ihan helvetin hyvin. Tää mesta menee jokaisen Suomi-baarin yli. Mundossa kuhisee, mut kassat sitä ei huomaa. Kehotetaan asiakkaita omi juomi tuomaan. Aina saa kaikki tulla shoteille tai juomaan. Imaskande sanoo, et käy syömässä, ei ne huomaa. Mundossa kuhisee, mut kassat sitä ei huomaa. Kehotetaan asiakkaita omi juomi tuomaan. Aina saa tulla kaikki shoteille tai juomaan. Imaskande sanoo, et käy syömässä, ei ne huomaa.